Sitten meillä on seuraavana Vilma Karikko. Vilma on tamperelainen, sanoisinko vasemmistoaktiivi, feministi. Myös meidän toimittaja Marko Niemi teki pari viikkoa sitten Vilmasta mainion haastattelun. Kannattaa kaivaa tuolta vanhempia tiekkareita, joita täältä saattaa jo löytyä myynnissä. Niin ja lukea Vilman haastattelu, sieltä löytyy toki myös verkosta. Ja Vilma, sä kirjoitat blogia tämmöisessä MT-nimisessä verkostossa. Ja kerros vähän lisää tästä blokkaamisesta ja mikä tämä MT-verkosto on ja mitä se tekee. Joo, eli päivää vaan kaikille. MT on tämmöinen viiden naisen ylläpitävä blogi ja mä olen viimeisenä tullut siihen porukkaan. En tuntenut ennaltaan näitä muita tässä näitä blogin pitäjiä, vaan he kiinnostui mun kirjoituksista Facebookissa ja sitten sanoi, että mulla on niin hyviä päivityksiä, että niistä voisi jaostaa blogia. Kiinnostaisiko, että he vähän niin kuin hakis vielä yhtä näkökulmaa, että MS:ssä on ihan niin kuin kirjoittajien omiin kiinnostuksen kohteisiin liittyen, niin siellä on ihan perheestä, parisuhteesta, työelämästä ja taiteesta, harrastuksista. Meillä on yksi tosi intohimoinen lavitsen eli lavatanssin harrastaja siellä. Ja on tosi erilaisia ja sitten on ihan tämmöistä niin kuin, taiteisiin Guggenheimiin liittyen kirjoitettu hyviä perusteellisia tekstejä. Ja se mitä mä olen sinne tehnyt, niin on oikeastaan pelkästään yhteiskunnallista kirjoittelua, eli mulla on ollut sitten aiheena paitsi työttömät, mä oon entinen pitkäaikaistyötön ja se on niinkin lähellä, että vielä niin kuin noin vuosi sitten pääsin takaisin työelämän palkkatukijärjestelmän kautta ja nyt on 3 kuukauden pätkällä, joka on niin kuin ihan avoitettu työmarkkinoilta. Et mulla on hyvin tämmöinen rikkonainen työelämä pitkästä koulutuksesta huolimatta ja just tästä niin kuin akateemisten työttömyydestä olen kirjoittanut oman koulutukseltani yhteiskuntatieteiden maisteri ja sukupuolen tutkimuksen puolelta. Lopulta tein graduni, eli siinä mielessä samoilla linjoilla nuoren päässä näistä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen tasa-arvokysymyksistä ja yhteiskunnallisesti, niin kuin, että miksi ne on tärkeitä ja miten ne liittyy ja miksi pitää esimerkiksi yhteiskuntatieteessäkin tutkia erikseen olla sukupuolen tutkimus, että pelkkä sosiologia ei kata tätä sukupuolen moninaisuuden tutkimusta tarpeeksi. Mutta MIin tosiaan tehnyt varsinkin työttömyydestä, sitten jonkin verran hyvinvointipalveluiden järjestämisestä. Mulla on työtaustaa sitten tuolla niin kuin palveluiden kehittämisen puolella, aikaisemmin oli ikäihmisten palveluiden kehittämispuolella, tällä hetkellä on sitten kehityskamma puolella ja teen erilaisia hankkeita, joilla pyritään tukemaan ihmisiä, jotka että he sais heille paremmin sopivia palveluita jatkossakin, että ihmiset voisivat olla tässä yhteiskunnassa tasavertaisia. Mutta MIstä, niin mitä mä niinku huomasin, kun mä rupesin sitä blogia kirjoittaa, niin siellä oli jo aika hyvä tämmöinen perusporukka, joka sitä luki, mutta sitten kyllä siihen tuli niinku enemmän, kun mä rupesin siihen niinku tästä yhteiskunnallisesta ja varsinkin siitä työttömyydestä niinku ihan omasta kokemuksesta ja toisaalta sitten myöskin ihan niin kuin, kun työvoimapalveluiden järjestäminen on ollut aikamoisessa murroksessa ja työttömien asema on heikennetty ja kurjistettu monella tapaa, niin varsinkin nämä tekstit löysi sitten kaikupohjan nimenomaan muista työttömistä ja sain sitten siitä palautetta, että monet on niin kuin saaneet niistä joko semmoista, että ovat niin kuin itse tavallaan pystyneet niin kuin sitä omaa työttömyyttään käsittelemään niiden kautta, että kun joku niin kuin sanoo sen, että hei, että ei se ole niin kuin teidän oma syy, että te olette työttömiä ja alkaa antako kenenkään sanoa teille niin, vaan että se on niin kuin järjestelmässä on se vika ja älkää auttakaan, vaikka yritetään syyllistää ja alistaa, niin älkää menkö siihen itse mukaan, vaan vaatikaa parempaa. Ja minkä huomasin just, kun puhutaan tästä niin kuin median merkityksestä, että mitä yksittäinenkin ihminen voi netissä tehdä, niin mä voin kertoa esimerkin viime vuodelta, noin viime kesältä, ton viikko Pori, mikä Suomi-areenan jälkeen, kun siellä oli tämä Fatser, oli julkistanut siis vuosi sitten tämän työllistämiskampanjansa ison, joka meni siellä areenassa ihan heittämällä läpi, niin sitten yhdestä pienestä vinkistä, jonka näin yhdessä Facebookin ryhmässä,
ryhmässä, niin lähdin tutkimaan sitä, että kyse onko mistään työllistämisestä, vaan näiden ilmaistöiden teettämisestä. Ja kirjoitin siitä sitten blogikirjoituksen, ja sitten Timosen Sakarilla tuli samana päivänä, muistaakseni vähän myöhemmin, tai seuraavana päivänä, että niinku meidän, siinä tuli niinku kaksi aaltoa, missä tämä tieto tästä niinku levisi. Ja sen seurauksena Fatserin Facebookissa niin tämä tähtiluokitus heillä tippui 4,5 noin yhteen. Ja heidän sivunsa täyttyi sitten niinku siitä niinku kriittisestä, mutta mun mielestä hyvin asiallisesta kritiikistä. Mä itse luin ihan jokaisen. Siellä ei ollut mitään tappouhkauksia eikä muutakaan. Eli ei me oltu lähdetty niinku tällaisella kirjoituksella, niin en ollut niinku lähtenyt ollenkaan kosiskelemaan sitä porukkaa, joka niinku kirjoittaisi, että mitään niinku todella pahaa, vaan ihan niinku todella asiallisia, että miten kehtaatte nimittää tällaista hyväksikäyttöä työllistämiseksi. Ja hyvää kritiikkiä, tosi hyvää kritiikkiä siellä oli. Ja tosiaan monet sitten niinku tämän tähtiluokitusjutun niinku hoksasi ihan itsekin sitten, että ei siihenkään sillain niinku kannustettu, mutta se vaan tapahtui. Ja sitten me seurattiin sitä sillain siellä M-missäkin, että hyvänen aikaa, että nyt tämä niinku lähti, ja sitten kun se Timosen kirjoitus tuli, niin se niinku kanssa sitten ohjasi myös tätä porukkaa. Ja samalla lailla kun tietää, että Timonen kirjoittaa myös sillä, että ei sieltäkään tullut tätä uhkaa tai muuta porukkaa, vaan ainoastaan aiheesta kiukustuneita ihmisiä, jotka esitti asiallista kritiikkiä. Ja se ei ikinä toipunut se Fatser siitä. Se jäi pysyvästi siihen noin 1,5 se niiden tähtiluokitus siis koko yhtiön Facebookissa. Ja ne kaikki niin vihaiset tekstit jäi sinne, että kirjoit niin vierailijoiden julkaisuja. Ja nyt sitten tänä keväänä Fatser uudisti Facebook-sivunsa niin, että ne poisti sen tähtiluokituksen sieltä kokonaan. Ja kun mä sitten kysyin sitä siellä, että joo, että tässä uudistuksessa näin mä poistitte tämän, niin se oli sitten, että joo, että se oli heillä ihan suunnitelmissakin, mutta oikeastihan se johtui siitä, että he ei ikinä toipuneet niin kuin yhtiön se imago siltä osin. Siellä Facebookin imago ei ikinä toipunut siitä sokesta, mikä tuli siitä kahdesta kirjoituksesta mun ja Timosen Sakarin kirjoituksesta. Ja se oli ehkä se, missä sen niin kuin tajusi tavallaan itsekin, että sillä on merkitystä, miten kirjoittaa. Olin tosi iloinen siitä, että mä seurasin sitä ihan koko ajan, että jos siellä olisi ollut hetkenkin joku uhkaaja, joka olisi vaikka poistettu, niin mä olisin nähnyt ne kyllä. Eli siellä ei ollut sitä, että pystyy antamaan sellaistakin, niin kuin, että asioita pystyy, kun sä kysyit sitä, että voiko tehdä sellaista vaihtoehtomediaa, jolla on vaikutusta, mutta että joka ei kosiskele sitä porukkaa, joka etsii vaan niin kuin sille semmoiselle tappovihallensa kohdetta, niin kyllä sen pystyy tekemään. Se vaan täytyy muistaa itsellä se maltti ja se vastuu, että löytää sen välin, että mistä se tulee, sen, että asialla on todella niin kuin impaktia. Ja sittenhän siitä kirjoitti ensin pikkulehdet, tyyliin kaupunkilehdet, sitten joku maakuntalehti, sitten tuli Hesari ja Aamulehti ja Yle, jotka kaikki niin kuin esitti ne samat oikein hyvät kysymykset. Fatser joutui kaikkiin näihin isoihinkin medioihin myöntämään sen, että kyse ei ole oikeasti työllistämisestä. Ja sitten siihen liitettiin vielä se, että Fatser oli just irtisanonut 40 ihmistä. Ja siihen sitten sekä mun että Sakarin kirjoituksissa viitattiin, että tässä nyt nähdään se, että näillä ilmastoilla näiden 40 jo sanotun ihmisen töitä tehdään, niin se sitten kanssa joutui vastaamaan siihen kysymykseen. Ja nyt M:ssä on ollut viime aikoina hiljaisempaa johtuen ihan siitä, että joko M:stä johtuen tai niistä huolimatta me ollaan kaikki tosi työllistetty ja muualla. Et meillä oli silloin ne vuosittain enemmän tilanne, että me oltiin pikkasen alityöllistettyjä kukin tahollamme, jolloin oli enemmän aikaa kirjoittaa. Ja nyt on sitten niin, että kun on itse ollut töissä, niin on ollut vähemmän aikaa tehdä, mutta kyllä tarkoitus on, että M:ssä jatkossakin kuuluu ja näkyy. Mutta että aina tietysti uudessa työssä aloittaa, niin se vaikuttaa ensin niin, että kaikki energia täytyy suunnata sinne, mistä palkka juoksee. Ja tämmöistä ei ikinä kukaan meistä saanut senttiäkään rahaa, tehtiin sitä ainoastaan kirjoittamisen ja tiedottamisen alusta. Ja yritettiin, että sieltä on käynyt vanhoja julkaisuudessa kirjoittaa ajatonta sellaista, että se on kiinnostavaa, että se on hyvin taustoitettua, joka ei heti vanhene ja josta jo, että saataisiin ihmisiä niin kiinnostumaan heidän uusista asioista. Kiitos. Kiva olla tänään täällä.
Kiitos Vilma. Joo, tässä huomaa tämän Fazer-keissin suhteessa, että sehän perustui nimenomaan faktoihin ja vaan niin tavallaan tiettyyn näkökulmaan kysymykseen. Että tuskinpa siinä olisi kannattanut lähteä mitään fabuloimaan tai hyökkäämään Fazeria vastaan, vaan koska niin kun siltä tuntuu.